No niin, nyt on maastomiehellä tämmönen keitos tehty, eli punaisia linssejä, tomaatti, sörsseliä, sipulia, valkosipulia, sitten vähän poppamies sörsseleitä. Muistellaan. Joo. No. Maku 3/5. Vaatii lisää maustetta. Mutta hinta nostaa sen 4/5. Mutta nyt odotellaan sitten iltaa, että jos rupeaa pierrettään, niin sitten laskee 2/5. Mutta jos ei rupea, niin sitten tämä nousee halvan hinnan takia 5/5.